Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Jos itsenäisen Suomen 100-vuotista historiaa olisi voinut juhlistaa paremmin kuin korruptiolla, hyväveliverkostoilla, kaksinaismoraalilla ja hävyttämällä rahan tuhlaamisella, niin mä en ainakaan olisi itse keksinyt, mikä se tapa olisi mahdollisesti voinut olla. Suomi 100-rituaali kunnioittaakin suomalaisen politiikan paskimpia perinteitä alkaen näiden karkelotten järjestelytoimikunnan eli Suomen 100-vuotisjuhlavuoden projektin hallituksen jäsenten toiminnasta. Tämä Suomi 100-hallitus koostuu kaiken karvasista ukoista ja akoista, taiteilijoista, päälliköistä, johtajista ja niin edespäin, joiden meritit juhlajärjestelijöinä ja noin 20 miljoonaa euron jakajina jää mulle ainakin täysin pimentoon. Varmaan ainoastaan se, että heillä kaikilla on läheisiä poliitikkoystäviä, jokainen saa 350 euroa kuussa lapaaseen vuosien ajan, eikä kellään heistä ole minkäänlaista tulosvastuuta. Ilta-Sanomien toimitus laski kokouspöytäkirjasta, että reilun 3 vuoden aikana iso osa tämän hömppätoimikunnan jäsenistä oli jättänyt osallistumatta ainakin 1/3 kokouksista. Erityisen huima on kaikkien köyhien vapahtajana ja vasemmisto messiana esiintyvä räppäri Palefacen poissaolorosentti, mies kun ei ole ehtinyt osallistua puoliinkaan koolle kutsutusta kokouksesta. Kokouspalkkio kuitenkin juoksee jokaiselle hallituksen jäsenelle, vaikkei laittaisi tikkua ristiin näiden tuhlaiskarkeloiden eteen. Kokouspöytäkirjasta käy myös ilmi, että osa kokouksista on järjestetty sähköpostikokouksina, joista niihinkin osalla hallituksen jäsenistä jään osallistumatta. Kuinka välinpitämätön pitää olla, ettei usean päivän saa edes sähköposteja luetuksi oman palkkansa vastineeksi. Suomi 100-hallitus piti ensimmäisen kokouksessa vuoden 2013 joulukuussa. Pöytäkirjan perusteella kyseessä on ollut varsin perinteinen aloituskokous. Kevyt parituntinen, jossa virkamiehet on esitelleet projektin ja muut on huokassut helpotuksesta, kun näytti jo hetken siltä, että tässähän joutaa ihan töihin. Seuraavassa kokouksessa, parin kuukauden päästä, sitten otettiinkin suomalaiselle työ- ja kokouskulttuurille tyypilliseen tappaan kaikilta luulot pois. Vajaan 5 tunnin kokoussulukeisilla. Jos edellisen kokouksen jälkeen vielä oli hyvä meininki, niin eiköhän se hyvä olon tunne ollut karissut viimeistään tämän toisen kokouksen päätyttyä. Onneksi kokouspöytäkirjojen mukaan lohtua työn raskaan raatajille on tarjonnut Suomi 100-hallituksen matka Norjaan tutustua norjalaisen juhlavuoden tapahtumiin, koska miten me suomalaiset nyt itsenäisyyttämme juhlistettaisiin kysymättä ulkomailta neuvoa? Itsenäisyyden juhlimisessa itsenäisin päätöksi on se riski, että voi joutua itsenäiseen ajattelutyöhön ja ehkä vahingossa keksi jotain originaalia. Eihän sellaista nyt voi suomalaisen hömppätoimikunnan jäseniltä ottaa. Mitä siitä nyt tulisi, jos ilmaisen rahan vastineksi saisi aikaan jotakin hyödyllistä? Eihän se raha silloin edes tunnu ilmaiselta. Onneksi stressiuhkaa päästiin purkaan myöhemmin myös kokoontumalla Porissa Suomi Areena 2014 aikaan. Kaskus sattuki. Vuonna 2016 sitten lähti iso pyörä pyöriin, kun päästi jakamaan veronmaksajilta riistettyjä miljoonia eteenpäin. Näitä toinen toistaan turhempia projekteja pyörittäviä, tukirahaa kärkkyviä toimijoita on aivan liian monta, jotta ne vois käydä parissa lauseessa läpi. Mutta tässä pari esimerkkiä. Karavaani, 15 tonnia. Suomen hauskin mies, 40 tonnia. Perkele 2, 25 tonnia. 100 saunailtaa Pariisissa 10 tonni, juotava hanavesi 25 tonnia, tanssivat jäänmurtajat 255 tonnia, Startup Refugees 150 tonnia, suomalaisuuden uudelleenmäärittely 50 tonnia ja Fintianit 10 000 euroa. Tukia saavien projektien tarpeellisuutta on aika vaikeaa arvioida, kun kokouspöytäkirjoissa ei anneta mitään viitettä projektien sisällöstä saati tuen myöntämisperusteesta. Mun on ihan helvetin vaikeaa ymmärtää, että mihin 100-vuotias Suomi tarvitsee tanssivia jäänmurtajia. Ja mihin perseeseen asti se karavaani on menossa tuollaisella summalla? Sinne Fintianien tykökö? Onko Suomessa tosiaan niin paskat saunat, että saunaillatkin on vietettävä Pariisissa? Ja suomalaista hanasta on tullut juotavaa vettä koko mun eliajan, joten onko tilanne nyt muuttunut ja riittääkö 25 tonnia niin merkittävää infrastruktuurin päivittämiseen? Ja mikä sellainen vika nykyisessä suomalaisuudessa on, että sitä pitää keskushallinnon lahjomien apurahataiteilijoiden voimin lähteä määrittelemään uudestaan?
Tukien tarkasti tuhanteen pyöristetyt summat myös antaa viitteen siitä, että rahaa myönnetään summan mutikassa projekteille, joiden vetäjät ei ole tehnyt perusteellisia kustannusarvioita. Ja miksipä kukaan sellaisia kustannusarvioita tekisi, jos niitä ei kerro vaina. Tarkassa kustannusarviossa on tietysti se huono puoli, että silloin joutuisi hieman miettimään, mitä on tekemässä. Ja se ennätysmäärä samppanjapulloja, joita kansalaisjärjestöissä boksaateltiin vuonna 2016 läpimenneiden Suomi 100 tukihakemusten myötä, semmosia ei tietysti omilla rahoilla makseta, vaan se kustannus uppoo sinne erittelemättömään projektibudjettiin. Uupuneiden hallitusammattilaisten ei onneksi tarvinnut tehdä kaikkea työtä yksin, vaan julkishallinnon virkailijakoneisto avusti kaikessa mahdollisessa ja mahdottomassa. Mukana oli muun muassa valtiosihteeri, satunnaista väkeä valtioneuvoston kansliasta, erilaisia työryhmiä eri ministeriöistä, erikseen projektiin palkattuja työntekijöitä sekä tietysti lähes koko kunnallishallinnon virkailijoineen. Koska mitäpä parempaa tekemistä pitkittyneen taantuman kourissa kärvistelevän Suomen julkishallinnolla voisi olla, kuin tuherta tällaisten hömppäprojektien kanssa. Itse asiassa kokouspöytäkirjojen päätöskohtien perusteella mä uskallan varsin röyhkeästi väittää, että käytännössä kaikki valmistelu tehtiin virkamiestyönä ja esiteltiin Suomen 100 hallitukselle kokouksissa, jonka jälkeen hallitus kumileimasimena siunas virkamiestä etukäteen tekemät päätökset. Siitä hyvästä 350 euroa kuussa per naama lähes puolen vuosikymmenen ajan. Sanonpahan vaan. Näitä kokouspöytäkirjoja lukiessa tulee kyllä mieleen, että ymmärretäänköhän valtionhallinnossa pöytäkirjan tarkoitus ja kokouskäytännöt aivan niin hyvin kuin pitäisi. Esimerkiksi kokousten aloitus- ja lopetusajat tasa- ja puolitunteinen kieli siitä, ettei muistinpanoja ole kirjoitettu orjallisesti kokouksen aikana, vaan ne on tehty kokouksen jälkeen tai jopa kirjoitutettu jollain kokouksen ulkopuolisella valtioneuvoston virkailijalla. Osa liitetiedostoista ei löydy, ei myöskään rahaa hakeneiden instanssien hakemuksia, ajantasaista eriteltyä budjettia tai mitään muutakaan, mistä veronmaksaja voisi tarkistaa euroensa jakoperusteet. Suomi 100 juhlapuhujien kannattaa viimeistään nyt kumittaa juhlapuheestaan kappaleet avoimuudesta ja läpinäkyvyydestä. Enkä mä tietenkään sitä väitä, etteikö kokouksista voisi hyvällä tai jopa huonolla syyllä olla pois. Mutta silloin pitäisi esimerkiksi kaikkien köyhien pyhimyksenä esiintyvällä palefacella tai laupian samarialaisen lausuntoja antaneella piispa Irja Askolalla olla sen verran selkärankaa, että kieltäytyisi myös kokouspalkkiosta. Samaa voi mun mielestä oikeutetusti vaatia keneltä tahansa luottamustehtävään valitulta. Mutta eipä oo ahneuvon kritisoijilla sekä solidaarisuutta ja tasaisempaa tulojakoa vaatineilla hurskastelijalla näköjään minkäänlaista ongelmaa tehdä täysin omien opetustensa vastaisesti. Mitähän se edesmennyt vetten päällä kävellyt puuseppa sanoisi piispa Askolan tekemisistä tässä tapauksessa? Ja vielä enemmän mua askarruttaa se, miltä mahtaa rikkaasta vasemmistoräppäristä tuntua räppäillessään rikkaatte ahneuvosta ja oikeistolaisten julmuista samalla, kun kuittaa vastikkeetonta veronmaksajien rahaa työstä, jota ei ole tehnyt. Toiminnasta päätellen ei ainakaan hävetä yhtään. Suomi on menettänyt tälle jo vuosikymmenen kestäneelle taloudelliselle katastrofille yhden tai jopa kaksi sukupolvea sekä uskomattoman määrä hyvinvointia. Kaikki tää johtuu eturyhmäpoliitikkojen ja eturyhmien sairaaloisesta takertumisesta menneisyyden rakenteisiin, poliittisesta saamattomuudesta, pelekuruudesta ja heikosta johtajuudesta. Meillä on vaan pari vaikutusvaltaista poliitikkoa, joilla on uskallusta sanoa, mitä asioille pitäisi tehdä. Muut vallankahvassa roikkujat on täysin riippuvaisia siitä vuosikymmeniä rakennetusta runsauesarvesta, jota suomalainen työntekijä ja veronmaksaja ylläpittää omalla verellä, hiellä ja kyyneleillä. Tämän apatian, korruptio ja kaksinaismoraali seurauksena Suomi on taloudellisesti ennennäkemättömässä kurimuksessa, jolle ei nyt näy loppua. Ja kun korjausliikettä ei saa aikaiseksi, poliittisten syöpäläisten ja työmarkkinaluddittien taatumuksellisuuden takia jää poliitikolle vaihtoehoksi tyynnytellä kansaa leivällä ja sirkushuveilla, aivan kuten antiikin Roomassa aikanaan. Leikkauksista ja säästötalakoista jo vuosia vaikertaneille vasemmistolaisille mä tarjoan sellaisen vaihtoehon, että leikkauskarkelot voitais aloittaa lakkauttamalla tällaiset hömppätoimikunnat samalla,
kun poliittisilla päätöksillä valituille hallitusammattilaisille tai muille tyhjän toimittajille lakataan antamasta rahaa omille eturyhmille jaettavaksi. Millä helvetin oikeutuksella joku pale face tai kukaan muukaan siviili ilman kansanvaalien suomaa mandaattia on jakamassa meiltä ryöstettyjä veroeuroja parhaaksi katsomissa projekteihin? Tietysti on tärkeää juhlia Suomen historian virstanpylväitä, mutta tietäen Suomen talouden tilan ja sen, mihin tämä poliittinen pysähtyneisyyden aika meidät on viemässä, kuulostaa kymmenien miljoonien eurojen panostaminen tällaiseen hallinnollisesti läpimätään hengennostatusprojektiin mun korvaa yhtä katkeraa suloselta kuin se Titanicilla soinut musiikki laivan painossa pinnan alle. Persaukiset tosi ei kuule sitäkään, bändi kun soitti ykkösluokassa, aivan kuten täällä uppoavassa Suomessakin. Tämmöstä tällä kertaa. Jos resonoi millään tavalla, hyvässä tai pahassa, niin muista painaa peukkua ylös tai alas. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa, suositella kavereilla ja muista ehdottomasti tilata tää YouTube-kanava. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro. Noi kisse. Moro. Vittu.